Nyt on aihetta. Valitettavasti Eino Iivari pitkästä ei saatu pidettyä jatsissa. Ikävä kyllä. Tärkeä palanen lähti TPS:ään. Tsemppiä Eino Iivari pitkälle. Toivottavasti tulet pian takaisin oikeisiin Satakunnan ykkösjoukkueeseen FC Jatsiin. Me punakeltaisiin. Meina tulla itku, kun meni TPS:ään. Et hiljaiseksi vetää, mutta silti sömpiä. Muista, että koko sydämesi on punakeltainen FC Jatsin väri ikuisesti. Varo.